Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur linjoilla ja tervetuloa uuden pelailun pariin. Tästä lähtee peli, mitä mä henkilökohtaisesti olen venannut viimeiset 2 vuotta. Ja peli, mistä puhutaan, on mikäpä muukaan kuin Naughty Dogin uusin PlayStation 3 yksinoikeus The Last of Us. Huhhuh, mulla on nyt kyllä fiilikset niin kuin ihan huipussa. Lähdetään eteenpäin, napataan Suomi siitä saman tien, paina start-näppäintä, se on se juttu. Täysin blindi-pelailu tässä on tosiaankin tulossa, tänään julkaistu 14. päivä. Ja kerrankin mulla sattui nämä julkaisut menemään vielä siten, että mä sain itse asiassa pelin niin kuin julkaisupäivänä. Se on ihmeellistä, tästä on hyvä lähteä. Ja täysin blindi pelailu tulee, mä en oo yhtään, tää on ensimmäinen kerta kun mä otan pelin lyön käyntiin ja mä en tästä pelistä tiedä juurikaan mitään. Ensimmäisen kerran mä kuulin tästä vuoden 2011 E3:lla, missä Sonyn tilaisuuden päätteeksi päräytettiin traileria pystyyn käyntiin uudesta Naughty Dogin pelistä. Tai se oli sellainen pienimuotoinen teaser, mikä herätti meikäläisen mielenkiinnon, ja se kyseinen The Last of Us. Siitä joudutaan pomppaa vuosi eteenpäin, 2012 E3:set. Naughty Dog nousi lavalle ja tarjoili ensimmäistä kertaa gameplaytä tästä. Ja mulla loksahti leuka auki. Se on vieläkin vähän jumissa tuolla, tuntuu sen verran iso loksahdus oli. Ja samalla kun mä ihmettelin ruudun tapahtumia, niin sieltä pari Naughty Dogin työntekijä pamahti kämpille. Kävi mun lompakolla, otti sieltä 80 euroa ja käveli pois. Eli siinä vaiheessa tuli ostopäätös tehtyä, että tää peli on pakko hankkia. Ja siitä eteenpäin mä olen yhden ennakon tästä lukenut Pelit-lehdestä, eli pikkasen tiedän alkuasetelmia sekä nyt näin E3:set 2013, niin siellä myös sitten traileri nähtiin tästä, mutta siinä on tosiaan kaikki, mitä mä pelistä tiedän, ja se on täysin tarkoituksellista. Tätä ollaan ajateltu ja suunniteltu pitkään tämän pelailun, ja mä haluan pitää tämän niin freessinä, uutena kokonaisuutena kuva mahdollista, että pelatessa ei tule niitä, että tämä näin trailerista, ja tästä mä oon lukenut, vaan nyt on niin blind pelailu kuin suinkaan voi olla. Alkuasetelma kutakuinkin on sen tyylinen, että jonkun näköinen sienivirus on maailmaan iskeytynyt, pyyhkässyt yli, ja luonto on ottanut erittäin vahvasti kaupungit takaisin valtaansa, sillä kaupungit on autioitunut. Tartunnan saaneet siellä tosiaan liikkuu jossain määrin. Selviytyneet asuu sellaisella karanteenialueilla. Ja sun pelihahmo on Joel-niminen kaveri, joka toimii ymmärtääkseni salakuljettajana tällaisella karanteenialueella. Eli salakuljettaa tavaraa sisään ja pois. Ja hänen tehtäväkseen annetaan salakuljettaa nuori teinityttö nimeltä Eli pois tällaiselta karanteenialueelta. Miksi ja minne, sitä mä en tiedä, mutta se on niin kuin, siinä on oikeastaan kaikki, mitä tästä pelistä mä tiedän. Ja tosiaan sen verran kauan tätä on odottanut, niin mulle ei ihan perusversio riittänyt, joten tosiaan Joel Edition, sellainen erikoisversio tästä tuli ennakkotilattua. Tällä hetkellä ruudulla näkyy pieni videoklippi, mitä klikkaamalla pääsee tuohon unbox-videoon tsekkaamaan, että mitä kaikkea sieltä mukaan tuli. Muutama ladattavaa sisältöä siinä tuli mukana, oli kaikennäköisiä lähitaisteluun boosteja ja uusia vaatteita ja sen sellaista. Mä en oo niitä ladannut tässä vaiheessa, eli nyt mennään ihan vanilla sisällöllä. Mä en oo varma itse asiassa, niin onko tässä jonkunnäköistä multiplayeria, mä en oo sitä kattonut ollenkaan, vaan mä oon ihan täysin halunnut keskittyä tähän yksin peliin. Ja mä en tiedä sit vaikuttaako ne boostit sun muut siihen multiplayer-kokemukseen tai jotain vastaavaa, mutta täysin alkuperäisellä pelillä mennään eteenpäin. Ei oo mitään vaihtoehtoisia vaatteita, tekstuureita, sen sellaista, eikä mitään boosteja mihinkään, vaan sillä mennään, millä alunperinkin tää on tehty. Pikainen tsekkaus, mua kiinnostaa nuo tekstitykset. Olisiko mahdollisesti kenties näytössä? Ei suinkaan. Kato, ei varmaan ohjaus, pelaaminen löytyykö täältä. Tekstitys päällä, okei, pelivinkit, okei. Näitä ilmoitukset, ne pois. Okei, se saa olla sellainen. Löpinät varmasti sikseen. Herra jestas, The Last of Us.
on täällä nyt. Nyt ruvetaan pelaamaan tätä. Ja mä voin sanoa, että tässä vaiheessa tää tulee kyllä valtaamaan kanavan sisällön aika isosti. Ja tota noin, niin uutta peliä. Ja vaikeusaste. Helppo, normaali, vaikea, selviytyjä, mutta se on siellä vielä pimennossa. Mä otan normaalin. Mä uskon, että tää on varmasti on riittävä hyvä kokemus tähän niin ainakin mulle. Mä en mikään kummonen pelaaja ole, joten tää varmasti riittää mulle. Mutta ei siinä. Löpinät sikseen. Introa varmasti tulee. Sen aikana meikäläinen on hys ja 2 vuoden odotuksen jälkeen mä saan vihdoin viimein sanoa teille, arvon katselijat, tervetuloa pelataan The Last of Us. Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night. Hey. Scoot. Monday at work, huh? What are you still doing up? It's late. Oh, crud, what time is it? It's way past your bedtime. But it's still today. Honey, please not right now. I do not have the energy for this. Here. What's this? Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know. You like it? Honey, this is... It's what? Nice, but I think it's stuck. It's not... What? No. Oh, ha-ha. Where did you get the money for this? Drugs. I sell hardcore drugs. Oh, good. You started helping out with the mortgage, then. Yeah, you wish. I need to get your daddy on the phone. Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's something... Uncle Tommy? Hello? What was that all about? Okay. Ihan uskomattoman näköinen. Mitä helvettiä? PlayStation 3 on kyllä revitty niin kuin... Kaikki irti. Oh, shit. Phone's dead. Okay. Semi väsynyt on liike, kyllä. Herra jestas. Oh, dang it. I forgot to give this to him. Dinosauruskortti. Makee. Mäkin haluan. Oh. You're not a fossil yet. Ai että. sitä varmaan pitäisi lähteä, jos siellä on jonkunnäköinen keissi menossa, niin eteenpäin.
Dad? Joo. Mitäs täällä? Hello. Piikkiolojen sairaaloiden vastaana 30% potilasmäärä mysteerin tartunnan seurauksena. Taudinvalvontavirasto laajentaa saastuneiden viljakasvien luetteloa. Massiivista takaniskuja ennakoidaan. Poliisi. Sienot nainen tappoi miehenä 3 muuta. Damn! Me ilmeisesti tosiaan ollaan vähän niin kuin... Daddy? Vähän niin kuin... tapahtumien alussa. You in here? Seem to be somehow connected to the nationwide pandemic. Where the heck are you? We've received reports that victims afflicted with the infection show signs of increased aggression and... Move everybody out of here now. There's a gas leak. There seems to be some commotion coming from the... Get the hell out of here, bro! Oh. What was that? Whoa! Oh, God. Shit is about to get real. Sit lähti kuva. Voi, päästäkö tänne? Dad? Come on. What is going on? Okei. Tää on niinku tosissaan lähtee kyllä käyntiin niinku saman tien. There's his phone. Joo. 8 missed calls. Where the hell are you? On my way. Call me on my way. Shit. Jättikö se niinku mut tänne? Tulee tänne kotiin myöhään, tilaa rujota jotain ruokaa, nähdään aamulla isä. What? Pikkasen säikäi tuo refleksioni. Herranjestas, näette, että sieltä tulee joku tota noin kuistilta. God damn it. Oh! There you are. Sarah, are you okay? Yeah. Come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors. Just stand back there. Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? It's the Coopers. Some ain't right with them. I think they're sick. What kind of sick? Whoa. Dad? Honey, come here. Jimmy. Jimmy, stay back! Jimmy, I am warning you. You shot him. Sarah. Something this morning. Sammy, there is something bad going on. And we have got to get out of here. Do you understand me? Yeah. Tommy, come on. Okay. Where the hell you been? You have any idea what's going on out there? I got some notion. Holy shit. You got blood all over you. It ain't mine. Let's just get out of here. This ain't half the people in the city lost their minds. Can we just please go? Some sort of parasite or something. You gonna tell me what happened? Later. Hey, Sarah. How you holding up, honey? I'm fine. Can we hear us on the radio? Yeah, sure thing. Thanks. No cell phone. No radio. Yeah, we're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up. They say where to go? They said, Army's put up roadblocks on the highway. No getting into Travis County. We need to get the hell out. Take 71. 71, that's where I'm headed. Did they say how many are dead? Probably a lot. They found this one family all mangled inside their house. Right. Too much detail. Sorry. Siis näitä pieniä juttuja näkee, miten tää tyttö reagoi siihen, mihin sä katot. They got no clue. But we ain't the only town.
First they're saying it's just the south. Now they're going on about the east coast, the west coast. Oh, shit. Holy hell. That's Lewis's farm. I hope that sumbitch made it out. Sure he did. Are we sick? No, of course not. How do you know? They said it's just people in the city. We're good. Didn't Jimmy work in the city? That's right, he did. We're fine. Yeah. See what they need. What do you think you're doing? Keep driving. I got a kid, Joel. So do we. But we have room. Hey! Keep driving, stop! Tommy. Stop! Sinne jäi. Someone else will come along. You should have helped him. Whoa. Tässä aika tota noin majakkana olla täällä. Joka paikassa sattuu nyt kannattaisi varmasti lähteä. Go. Whoa. Come on, people, move. What are they running from? Get us out of here. I'm trying. We can't stop here, Tommy. I can't fucking drive through them, Joel. Back up then. They're behind me, too. There. Hold on. Go. Whoa. Huhhuh, tämähän niinku lähtee. Daddy? Hei! Ah, shit. Get back. Okei. Okay. Oh! Come on! Oh! Kiitos. Dad? Come here, baby. Come here. Come on. Give me your hand. What is it? My leg hurts. How bad? Pretty bad. We're gonna need to run. God. Keep us safe. Come on, baby. Okay. Ja sit lähetään. Come on. Ja niinku tää niinku lähtee. Ehkä mahdollisesti tänne. Those people are on fire. Täällä katon niitä. Aivan. Shit. Sit pitää mennä. Oi. Siellä on ainakin poliisit. Sekä palava auto. Mä tän niitä hyvin. Oi. Kentäs tänne. Sit kuuluu murinaa. Hoidaks sen? Kiitos. Eihän ne tuu peräs. Wow. Saatana vietä. Come on. Ei ne mitään tuu. Ja sit mennään. Get to the highway. Go, you got Sarah. I cannot run him. I'm gonna meet you there. Hurry. Joo. Whoa. Nyt on vähän niinku pakko. We're almost there.
Oh shit, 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 shit. Oh god, oh god, oh god, oh god. Mene. Oh. It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey, we need help. Stop. Please. It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there. Okay. We're not sick. Got a couple of civilians in the outer perimeter. Please advise. Eddie, what about Uncle Tommy? We're gonna get you to safety and go back for him, okay? Sir, there's a little girl. But... Ah. Yes, somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Shit. Please don't. Oh! Pöyhjä. Saatana vietä. Sarah. Move your hands, babe. I know, baby, I know. God. Listen to me, I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby, stay with me. I'm gonna pick you up. I know, baby, I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby, I know. Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. Olihan alku. The governor has called a state of emergency. Hundreds and hundreds of bodies lining the streets. Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed. With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps. Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low. A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks. Their public charter calls for the return of all branches of government. Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies. You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies. I'm coming. How was your morning? Want one? No, I don't want one. Well, I have some interesting news for you. Where were you, Tess? West End District. Hey, we had a drop to make. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right? Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy. You want to explain this? I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right? Yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? Well, that's funny. At least find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters
is that Robert fucking sent them. Our Robert. He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first. Son of a bitch, he's smart. No. He's not smart enough. I know where he's hiding. Like hell you do. Old warehouse in Area 5. Can't say for how long, though. Well, I'm ready now, yeah? Oh, I can do now. Siis mitä helvettiä? Tää on niinku... Tää on uskomattoman näköinen peli. Ja niinku eka 10 minuuttia, millaisen niinku otteeseen nuo hahmot saa. Okei, eli me ilmeisesti nyt ollaan. Ollaan nimenomaan tällaisella karanteenialueella. Ja mä en tiedä, tosiaan saattaa olla, että mä oon kohtalaisen hiljainen tässä, mutta niin kun tää... Se on erittäin paha sanoa ekan vartin 20 minuutin aikana, kauan tässä nyt on mennytkään, mutta niin kun... Look at that. Ration line hasn't opened yet. It must be running low again. Niin tosiaan, mutta tää vaan niin kuin tähän. Oh. Seems like more people are getting infected. That just means more people are sneaking in. Tää on vaan tähän mennessä lunastanut ihan kaikki. I got us all new papers. They shouldn't give us any static up there. Just play cool. Drive out through. Joo, eli nähtävästi kun me mennään kohti checkpointtia. Nice and easy. Siellä kyllä joku keskustelee. See you later. There you go. What's your business here? Got the day off. Visiting a friend. Alright, move on through. Thanks. Whoa. Sitten niinku lähti... Heti käänti. Okei, L2 pohjaa juostaan. Joo. Eli ilmeisesti tuo tulikärpänen on jonkunnäköinen sellainen vastarintaliike jossain määrin. Tai jonkunnäköisiä, joku ryhmittymä. So much for the easy route. Yourself up, alright? Terveyspakkaus. Terveyspakkauksen avulla voit sitoa haavoja terveyspakkauksen käyttäviä aikaa, joten varmistat turvallisessa paikassa. Tuo on hyvä juttu, tuo on erittäin hyvä juttu. Varusterveyspakka painamalla ylös ja aloita haavoja sitoa pitämällä R1 painettuna, jatka painamalla X. Okei, eli tota noin, niin ylöspäin, kas noin, ja sitten R1 pohjaan. All right. We're gonna have to go around the outside. Yo. Or we could just let Robert go. Cute. Ja valaistuksesta täytyy antaa. Mä oon Battlefield 3:n valaistusta kehunut, mutta tää kyllä niin siis PC-puolella, ja nyt tää kyllä Pleikka 3:lle nostaa kyllä niinkun justin kaikki tää pölyruudussa, mitä tuo valo heijastaa. Tää on ihan uskomattoman näköinen. I was there. Hey, how's the east tunnel looking? It's clear. I just used it. No patrols. And where are you off to? Gonna pay Robert a visit. You too? Who else is looking for him? Marlene. She's been asking around, trying to find him. Marlene? What do the Fireflies need with Robert?
You think she'd tell me? Well, what did you tell her? The truth. I got no idea where he's hiding. Good man. Hey, you stay out of trouble, all right? Military's gonna be out in force soon. Yeah, see you around. Joo. Eli on ilmestynyt Marlene. Looking for Robert? What do you make of that? I don't like it. We better find him before the Fireflies do. Niin aivan, eli ilmestynyt, että Fireflysin tuli kärpästen jonkunnäköinen liideri. This is us. Hey guys, how's it going? Shit's stirring up out there. How are we looking over here? It's been quiet. No signs of military or infected. That's what I like to hear. Joel, give me a hand with this. Okay, okay. It's some secret stash. Oh! Ilmeisesti perässä vaan. Oh, God, this place reeks. I need to watch what they throw away down here. Onko meillä... Okei, sulla oli. Taskulampu olisi kätevä kyllä. Kyllä, jonkin näköinen. Where are you? Can't see shit. Mä niinku uskon, että sä oot jossain täällä. Tai sit mä kävelen seinää pitkin. Mä en oo varma, mä nyt en kyllä näe niinku mitään. Sä et kyllä varmaan oo täällä. Mistä tuo valo tulee? Siitä. Menikö tänne? Kipeystämällä X. Okei. Nätisti meni, nätisti meni. Että tää on kyllä mahtava näköinen. Our backpacks are still here from last time. Joo, onko tää mun? Oh yeah! Mitä me saadaan? Pistooli! Näyttäis kaasumaski olevan. Tää kaasumaski. Näinpä, näinpä. Backpack. Okei. Lataa se painamalla pärkone tähtää. Paljon meillä on patee? 4. Tosta me tähätään. Tuttuu huttuu. Hyvän oloinen tähtäys. Täytyy sanoa kyllä. Unchartedista ollaan eteenpäin päästy. Miten mä saan niinku holster, okei. Okay. Pieni hetki. Okei. Mitä mä teen? What should I do? Tää mun painata nappia. Kolmio. X. Okei. Okay. Mä pitänkö mennä tonne? Siellä on joku juttu. Tähän sit kolmio. Okei. I got this. You ready? Yes, ma'am. Huop! Jos tää olisi ollut Resident Evil, niin se olisi vaan heittänyt sen tonne ylös. Mutta... Come on. Tää ei tosiaan oo. Ja op! Ja eteenpäin. Tätä on ihan kivasti upotettu nuo tota noin action-napit tonne skenaarioihin itsessään, että niitä ei... Be careful. Okay. When am I not? That a trick question. Is it? Siis mitä helppi... Siis tuo näyttää valokuvalta nyt, kun kattoo tänne ulos. Niin kuin true story. Shit, mitä helvettiä. The Last of Us. Ain't been out here in a while. It's like we're on a date. Well, I am the romantic type. You got your ways.